Thôi. Siinä se lussuttaa sun lehteesi. No niin, liuka käy. Joo, menee järjestelmällisesti. Missä kohdalla se nyt sitten on? Oita, täältä näkee parhaiten. No joo, näkee tästäkin missä se on. Joku, no aika pitkä. Joo, kun mä vaan löysin sen ensin. No. Mutta hirveä ruokahalu, jos on kaikki nämä reijät syönyt. Niin no.
Siinä se mussuttaa sun lehteä. No niin, liuka käy. Joo, menee järjestelmällisesti. Missä kohdalla se nyt on? Voitais täältä näkee parhaiten. No joo, näkee tästäkin missä se on. Nyt no aika vaan, pitkä. Joo, kun mä vaan löysin sen ensin. No. Mutta hirveä ruokahalu, jos on kaikki nämä reijät syönyt. Niin no.